Halloota! Se olisi meikäläisen uuden videon aika. Aurinko paistaa aika komeasti. Ja 15 astetta pakkasta. Tää alkaa vähän kuulostaa kuin Ilmatieteen laitoksen sääennusteelta. Kotka-rankki 5 metriä sekunnissa. No ei sentään. Mutta upea, kaunis talvinen päivä. Ja jos et ole laittanut vielä mun kanava tilauksen, tee se nyt ja voit liittyä myös jäsenalueelle, niin näet sitten nämä meikäläisen videot sitten aina pikkasen aikaisemmin, itse asiassa edellisenä päivänä. Nyt on aiheena sitten 11 syytä, miksi kannattaa ostaa sähköauto. Eli 11 syytä, missä sähköauto on sitten parempi kuin polttomoottoriauto. Tämä mun aiempi video, jossa mä listasin toisinpäin, että 12 syytä, missä polttis on ylivoimainen, herätti aika paljon kohua ja keskustelua. Joten tehdään nyt sitten tämä myös näinkin päin, koska niitä syitä todellakin on. Vaikka tietenkin vannoutuneet polttisfanit ei niitä myönnä, mutta usko tai älä, niitä vastaavia syitä kyllä löytyy myös sitten sähköauton valinnalle. Nämä 11 kohtaa näimme missään tärkeysjärjestyksessä. Nämä on ihan sattumanvaraisesti valittuja juttuja. Sekin on monta kertaa vähän subjektiivinen mielipide, että kuka nyt arvottaa minkäkin ominaisuuden tärkeimmäksi, joten mä en sen takia rupea näitä nyt sitten listaamaan, vaan listasin 11, mitä nyt mieleen juolahti tälleen heti ensimmäisenä. Eli ensimmäisenä tulee nyt mieleen, niin kuin varmaan monella muullakin, niin sähköautojen suorituskyky. Eli sähköautossa pystytään tarjoamaan aika rajuja suoritusarvoja sitten oikeastaan niin kuin hyvin pienillä hinnan muutoksilla. On sitten kyse etuvetosesta, takavetosesta tai sitten nelivetosesta, niin sähköautot tarjoaa aika rajuja suoritusarvoja, hurjia tehoja. Se ei tietenkään ole mitään ihmeellisesti ihmisille, jotka on ajanut M5 ja AMG Mersuilla, mutta sanotaanko suurimmalle osalle auton käyttäjistä, niin hyppy sähköautoon tekee muutoksen ja tarjoaa rutkasti voimaa lisää. Ja se korostuu etenkin tämmöisissä normiautoissa kaikkein eniten. Ja itse ainakin huomannut sen, että jo tommonen vaan 150-heppainen sähköauto, niin sekin tuntuu jo paljon rivakammalta kuin moni paljon tehokkaampi polttomoottoriauto. Ja sitä totta kai hevosvoimia lisäksi tai kilowattien kumpaa nyt haluaa käyttääkään, niin myös vääntöä löytyy aika rutkasti enemmän. Noin niin kuin pääsääntöisesti. No sitten kohta 2 on vetopito. Ja sitä niin kuin sähköauto tarjoaa kyllä ihan käsittämättömän hyvin. On sitten taas kyseessä mikä vetotapa tahansa edestä takaa tai sitten neliveto, niin ton painon hallinnan takia ja suuremman massan takia ja sitten totta kai tietokoneohjattujen nelivetojen tai vetotapojen ansiosta, niin vetopito löytyy todella hyvin. Mä oon tehnyt useasti tämmöisiä maalaisjärjellä tämmöisiä tavallisen miehen kiihdytystestejä. Mä tein itse asiassa silloin, kun mulla oli toi ID7 Volkkari kitkarenkailla koajossa ja mulla kaverilla on 520 dieselbemari nastoilla takavetosena. Ei tehtiin tommosia ihan huvikseen liikennevalokiihdytyksiä, niin ei se bemari pärjännyt alkuunkaan. Että se vetopito on kyllä todella hyvä ja moni ihan turhaa pelkää takavetoisia sähköautoja. Ei kannata pelätä. Se vetopito on takavetoisissa sähköautoissa niin hyvä, että varmasti joka ikinen pärjää semmoisella autolla, jos ajelee normiteillä. Se on eri asia, jos ajaa oikeasti tiettömän tien päässä ja umpihangessa, niin sitten nelivedosta on tietenkin apua, mutta pohjakosketuksen takia kuitenkaan semmoisella sähköautolla, että voi kovin helposti mennä möyrimään pahoihin paikkoihin, niin sinänsä kannattaa minä ainakin miettiä sitä takavetosta autoa, mutta joo. Vetopito on erittäin hyvä. Sitten liikutaan edelleen tuolla suorituskyky voima-akselilla. Ja se merkittävä erohan on polttomoottoriautoon sähköautolle eduksi on tuo kaasupolkimen välitön reagointi. Eli kun painat pedaalia, niin se saman tien tapahtuu. Kun ei ole mitään vaihteistoa välissä, tai joissakin on, mutta pääsääntöisesti kun ei ole vaihteistoa, joka pitää pudottaa pykäliä alaspäin tai nostaa kierroksia, että löytää oikein tehoalueen, niin matka taittuu joutuisammin ja hätäisemmin. Se, että onko sillä mitään merkitystä, niin se on taas toinen asia ja on kuinka paljon sitä hyötyä, mutta
mutta auto reagoi kaasupolkien painallukseen välittömästi ja se on kyllä sellainen hyvin merkittävä ominaisuus ja tiedän, että moni siihen ominaisuuteen tottunut ei halua sitä enää sitten luopuakaan. Kohta 4 on sitten auton lämpeneminen. Ja siinähän sähköauto talvella on kyllä ihan selkeästi polttomoottoriautoja edellä. Johtuen sitten siitäkin, että jotta polttomoottoriauto lämpenee, sen pitää ensiksi, tai se kabiini lämpenee, ensiksi pitää sen moottorin lämmetä, että se kabiini lämpenee. Ja nyt mä puhun nimenomaan autosta, mitä ei ole etukäteen lämmitetty. Niin sähköautojen lämmittämät tietenkin, kun ne rupeaa lämpöpumput heti puhaltamaan, kun pistät virran päälle, niin rupeaa töhöttää lämmintä ilmaa, niin se lämpeneminen on aivan eri luokka. Että siinä kyllä polttomoottoriautot jää kakkoseksi, jopa tämä mun vanha Saab, niin myönnettäköön, että kyllä sähköauto lämpenee nopeammin. No sitten kohta 5, tämä etähallinta. Sähköautojen myötähän tämä kännykällä ohjaaminen on muuttunut tai on tullut todella yleiseksi, että lähes jokaisesta sähköautosta löytyy appeja, missä pystyt autoon niin kuin hallitsemaan etänä. Joitakin voit jopa liikuttaa kännykän avulla ja pystyt laittamaan lämmitykseen tai kytken lataukseen tai viilentää tai tarkistaa ovien lukitukset ja kaikki tämmöiset. Okei, niin kyllähän niitä joissakin polttiksissa on, mutta voisi nimenomaan sähköautojen myötä se on yleistynyt ja lähes jokaisella sähköautolla on omat appinsa. Että se on äärimmäisen helppoa ja hyödyllistä ja helppoa, että niin voit pistää auton lämpenemään kännykän avulla tai voit pelata viilentymään tai mitä nyt sitten haluat tarkistaa akun varaustilan tai kuka mitäkin. Mutta se etähallinta, niin se on kyllä varsin kätevä ominaisuus, mitä pystyt kännykällä sitten sähköautojen kohdalla tekemään. No sitten yksi, mikä on kiistaton etu on se meluttomuus. Oi vitsi, tosta lähti kyllä. Tuosta just parkkeeramassa autoa ja tuosta lähti Porsche Taycan, lähti Helsingin keskustassa ja tuosta lähti Porsche Taycan, lähti parkista ihan 100 varmasti pohja otti kiinni tuohon lumivalliin. No, se on onneksi Porschessa akut on halpoja. No niin, mihin mä jäin? Niin, se jäi siihen meluttomuuteen. Eli sähköautot on äänettömiä, okei, ei kuulu ulospäin meteliä, minkäänlaista ääntä, ainut rengasmelu. Toisaalta sitten taas se rengasmelun kautta se korostuu, äänettömyyden kautta se rengasmelu korostuu sitten, mutta kaupunkia, jossa varsinkin ja hitaissa nopeuksissa toi äänettömyys on, mikä monia houkuttaa. On siinä yksi semmoinenkin asia, että jos teet sähköautolla semmoisia hyvin räväkköjä kiihdytyksiä, niin kukaan ei katso sua kovin pitkään, eikä tuijottele, eikä katso pahasti, mutta teepä se polttomoottoriautolla, missä vähänkin pörisee, niin sua heti katsotaan vinoon. Vaikka sä et niin kun kiihdyttäisi kovin kovaakaan, ei tarvitse kun 1 pykälän pudottaa alaspäin, jos vähän pörähtää putkessa, niin heti katsotaan pahasti. Sähköautolla voit kiihdytellä ihan miten sattuu, kuinka kovaa tahansa, niin kukaan ei huomaa eikä kiinnitä minkäänlaista huomioon. Joo. No sitten kohtana 7, sähköauton yksi ehkä niin kuin merkittävimpiä etujahan on mahdollisuus ladata kotona. Tai no kaikenlaista mahdollisuutta ei ole, mutta jos on mahdollista ladata sähköauto kotona, niin se on kyllä merkittävä etu sen arjen pyörittämisen kannalta. Ja voisinpä sanoa, että melkein jopa ehdoton asia. Että ja tämä on yksi syy, miksi mulla ei ole sähköautoa, että koska en pysty kotona lataamaan, niin en sähköautoa halua ostaa. Eli kun kotona lataat, voit yön aikana ladata ja lähteä aamulla täydellä akulla tai sitten päivällä, miten nyt sit liikutkaan, niin pystyt latailemaan kotona. Se on äärimmäisen kätevää, helppoa ja se on erittäin edullista. No nyt tällä hetkellä se ei ole, kun pörssisähkötaso on 55 senttiä kilowattitunnilta, mutta noin niin kuin pääsääntöisesti kotona lataaminen on äärimmäisen edullista ja sitten kilometrihinta on näin ollen todella alhainen. Kohta 8. Sähköautossa on selkeästi paremmat nämä auton sisällä olevat tilaratkaisut, eli kun ei ole vaihteistoja ja sitten eikä isoa polttomoottoria edessä ja akustotkin on tuolla usein persusten alla, niin autot on paljon väljempiä. Eli monta kertaa pienemmän segmentin auto tarjoaa paremmat sisätilat kuin
voi sanoa segmenttiä tai jopa 2 segmenttiä isommat polttomoottoriautot. Eli siinä on sähköautolla kyllä selkeä etu. Ja toinen on se, että kun edessä ei ole enää sitten niin paljon tilaa vieviä osia, niin on sitten olemassa tavaratila myös edessäkin. Niin siinä on sähköauto selkeästi edellä noin pääsääntöisesti noiden tilaratkaisujen osalta. Eli pienimmistä autoista saadaan selkeästi väljempiä tai sitten isommista autoista jättimäisen väliä. Ja sitten ei ole kardanitunneleita näitä muita, niin totta kai se tuo sitten tämmöistä arjen helpotusta tuohon matkustamiseen. No sitten sähköautossa on paljon yksinkertaisempi tekniikka. Noin ainakin niin kuin noin teoriassa, että vähemmän liikkuvia osia, vähemmän korjattavaa, niin periaatteessa sähköauton pitäisi näin teoriassa olla paljon huolettomampi, edullisempi ja mutkattomampi auto niin kuin ylläpitää. No sitten kohta 10, tämmöisenä kovina pakkasina, tämä on vähän kaukaa haettu, mutta tulipahan mieleen tuossa, mä tankkasin Saabia tuossa yksi päivä, olisi miinus 20 astetta, vaikka se tankkaaminen kesti vaan sen 4 minuuttia tai semmoista, niin sähköautolla ei tarvitse kököttää siinä auton vieressä, kun sä tankkaat. Eli voit pistää sitten auton lataukseen ja mennä sinne APC:lle syömään sen lehtipihvin tai mitä sitten haluat syödäkään, kun sillä aikaa kun istuskelet lataamisen ajan. Niin siinä on ainakin semmoinen etu, että ei tarvitse seistä auton vieressä koko aikaa. Ja sitten viimeisenä kohtana nämä paikalliset päästöthän on sähköautossa paljon pienempiä. En nyt lähde spekuloimaan yhtään auton kokonaispäästöjä. Siihen vaikuttaa niin monta asiaa, mutta paikalliset päästöt on sähköautossa pienemmät. Näin. Siinä 11 kohtaa, miksi polttomoottoriauto on heikompi kuin sähköauto, tai toisinpäin, miksi sähköauto on parempi kuin polttomoottoriauto. Laita kommenttikenttään ajatuksia, mitä tunteita sussa tämä herätti, ja keksitkö vielä lisää muita syitä, missä sähköauto on merkittävästi parempi kuin polttomoottoriauto. Kiva, kun katsoit videon tänne asti. Ja mä rupean tässä suunnittelemaan seuraavaa videoa ja toivottelen sulle oikein mahtavaa päivänjatkoa. Halipat suidaan!